Minä aion ruveta näyttelijäksi. Tämä ajatus on päässäni pyörinyt jo kauan aikaa. Siitä saakka, kun koulussa kerran Lucien juhlana näyteltiin Prinsessa Ruususta. Ja minä siinä onnistuin niin hyvin, että kaikki ihmettelivät. Pappa oli vihainen, mutta se oli jo liian myöhäistä. Minä tiesin jo, miksi minä olen luotu. Täten sain nöyrimmästi kysyä, tahtoisitteko ottaa minut suomalaiseen teatteriin? Olen 17-vuotias ja täkäläisen tyttökoulun läpikäynyt. Pyydän suosiollista vastausta mitä pikimmin. Kunnioituksella, Maju Valtari. Tohtori Kaarlo Bergman. Suomalainen teatteri. Helsinki. No herra siunaa. Neiti Maiju täällä pallolla lyö. Ja kaikki paperit ja kirjoitusverstaat. Mitä varten te niitä tänne kuletatte? Onko niiden paikka salin lattialla? Onko jo vaan? Kyllä olette pitänyt kaunista siivoa taas. Ei jouda muuta kuin teidän jälkiänne korjaamaan. Mitä varten näitä tarvitsee tänne riputella? Eikö olisi ihan hyvänä paikoille yksin tein? No nyt se meni. Ja se oli Martan syy. Minä olen aina ennen saanut 100 täyteen. Mutta kun Martta tuli siihen keskeyttämään. Ei anneta minun milloinkaan päästä yhtä ainoata peliä loppuun. Vaikkei se kestäisi kuin 4 tuntia korkeintaan. Iso tyttö ja viitsii leikkimään aivan pieni lapsi. Iso tyttö. Niin mammakin aina sanoo. Iso tyttö. Mutta kun huvituksiin pyrin, niin sanotaankin, että mitä? Sinähän olet vielä pikkulapsi. Semmonen tuulihattu. Mitä Martta sanoo? Minäkö tuulihattu? No ette ole. Ette ole. Suomalainen teatteri.
noin! Joo! Hiljaa! Edda Gabler, kohtaus 4. Seisotutaan tähän, niin katselin hieman metkoanne. Ylöspäin siellä! Vielä lisää! Joo! Alas! Käykö valmis? Kovin yllättävä tämä Löövorin tapaus. Helpottavaa tietää, että maailmassa sittenkin... On niin kovin lohduttavaa tietää, että... Anteeksi mitä? Sitä vuorosana menee, että on kovin lohduttavaa. Eiköhän minä itse tiedä Marssinen filmaat repliikin, että se pikkuneiti olisi siellä vaan ihan hiljaa. Siis tässä vaan lukee se. Onko tämä selvä? Minä vaan tässä luen näitä repliikkejä. Sekin lehmä! Ei ollut tarkoitus näin. Onko täällä minkäänlaista ammattia? Alas! Ei, ylös! Yritän vaan tässä parhaan. Ylös vielä lisää! Haluatko minä voida omille siitä? Aivan toisen paikan. Yritän vaan saada kyllä Mekkonen valmiiksi esitykseen. Mitä pidätte muuten tästä, että pitäisikö helmaa hieman lyhentää? No, mä oon tehnyt ihan siedettävää, mutta voimmeko me jatkaa harjoittelua? Voidaan ja kiitos. Ei sinne. Kovin yllättävää. Arvoneiti Albert, voisitko mennä hetkeksi aikaa jonnekin muualle harjoittamaan, kun meidän pitää saada nämä lavasteet tässä valmiiksi? Tietääköhän herra Vetter, kenelle oikein puhuu? Minulla on tietyt harjoitusaikataulut ja minä harjoittelen juuri silloin sillä haluan. Niin kauan kuin minä haluan ja missä minä haluan. Joo, kyllä minä ymmärrän. Jos herroilla on jotain epäselvää, niin minä voin lähteä kävelemään ulos tästä teatterista. Mutta haluattehan, että Mekkonen loistaa kauniisti tekemissämme lavasteessa, että muutenkin saamme rakennettua tämän kaiken kauniin teidän kauneuteenne sopivaksi? Eihän teatteri ole mitään ilman lavasta. Tauno! Pyydän anteeksi, Tauno on hieman ajattelua. Menkää hetkeksi aikaa tuonne harjoitushuoneeseen, voitte sitten tulla takaisin. Pyydän. Se olisi vaan teidän Mekkonen parhaus. Kiitos. Musta se sen. Tulevat. Molemmat. Sekä Hanna että Jussi. Tänä iltana. Ja Jussi tuo toverin mukanaan. Mamma arvaa kenen? No ei mamma häntä tunnekaan. Mutta minä olen laittanut hänelle Jussia myöten terveisiä. No niin, no kun hänkin on laittanut minulle. Nimi. Teuvo Rastas. Teuvo Rastas. Eikä ole kaunis nimi! Meillekö tulee kortteeria? Meille tietysti, kuinkas muuten. Kaiketi Jussi on häntä pyytänyt luokseen. Sitten on taas uusi työ. Toinen sänky on nostettava Jussi herran kammariin, matrassit, tyynyt, teitteet alas vinniltä. Juutas kaikkiakin. Martta Kulta, pianhan se on tehty. Juuri kuulis häneni kaiken valmiiksi. Perhana pistää vihaksi.
Onko lattia vain hyväksi luututtu? Hyväksi kerrassa ja ikkunat pesty, pölyt pyyhityt, ovet ja pihtipielet kaikki hangatut puhtaiksi. Sais Jussi Eera tulla vaikka tällä hetkellä? Ei vielä, Herran Jumala. Martta, kuinkaan toinen käsi? No sitähän minä tässä jouan nyt muistelemaan. Terveisiä Helsingistä! Hanna ja Jussi! Seuna ja Marjele! Pahan purisin, ette tule vastaanottamaan. Mitäs kun emme tienneet? Vittu Hara! Vieläkö sinä saat lentää? Jussi, herranen aika kuinka hauskaa. Nyt sitä pääsee taas elämään. Oikein sydämensä kyllyydessä. Sen lupaan. Iloa ja riemua. Iloa ja riemua ylös taivaaseen asti. Tässä saan esittää toverini Teuvo Rastaan, joka on yhdenlainen velikulta, niin kuin minäkin. Tervetuloa, herra Rastas. Tämä se on nuorempi sisareni Maiju. Aika hulivili. Hyi Jussi, kun valehtelee. Jossa isäukko on turhaan koettanut saada säädyllistä ja ankara-arvoista nuorta neitiä. Englantilaisen kuvernanttimalliin. Älkää uskoko, herra Rastas. Pelkkää lorua kaikki. Erinomaisen hauska tutustua. Joka kohtaa entisellään. Ei mikään muuttunut. Täällä mitään muutoksia tapahtuu. Ei ole edes yhtä ainoata huonekaulua ilmestynyt minun muistiaikanani. Ja toinen päivä on aivan samanlainen kuin toinenkin. Ei muuta erotusta kuin mikä päivällispöydässä ilmaantuu. Kyllä koti on hyvä tiedätys. Onko se hyvä? Jahkapa olisit vuodenkaan poikessa, niin se ei huomaisi. Mutta missä mamma? Mamma. Päivää. Tervetuloa kotiin. Ja missä pappa? Hän lähti äsken mikään aamupuskon toimistoon. Kuuluuko pappa siihen lehteen? Ei juuri suorastaan, No sitähän minäkin. mutta kyllä hän siihen usein kirjoittaa. Voivat ne houkutelleet isäukoonkin mukaan. Kas vaan. Sehän on vallan luonnollista. Kuulkaa! Teidän olisi pitänyt olla viikkoa aiemmin täällä. Niin olisitte saaneet tanssia suomalaisella seuralla. Pidättekö tanssista, neiti Maiju? Pidän! Ja kovasti! Tanssisin vaikka joka päivä. Varsinkin masurkkaa. Siihen olen hirveästi innostunut. Ja sinä osaat. Oletko käynyt masurkkakurssi? Oho, vai pappa olisi antanut. En, mutta opin niiltä, jotka kävivät. Ja seuralla tanssi kuin mies. Kuin mies. Kuin mestari minä tarkoitin. Ja mamma kuulee sinä tuosta kärsivää. Mamma kuulen. Eikä mamma virka mitään. Mitäpä se auttaisi? Ei mamma ole vaarallinen. Mamma kuulee voi puhua jos mitä. Toista pappa. No niin, no hän. Pappa on semmoinen luja prinsipi-ihminen, niin kuin tiedät. Jotako mamma ei ole? On tietysti, onhan mammakin. Mutta mamma on niin hertainen ja hyvä samalla. Jotako pappa ei ole? Maiju Rukka, puhut itsesi pussiin vähän väliin. Kuinka sinä olet ilkeä? Minä en puhu enää mitään, kun tartutaan kiinni joka ainoan sana. Se on niin Jussin tapaista. Älä ole millä sitä. Hän siltä on hyvä poika. Poika? Olenko minä poika? Sekös pisti. Muistaakseni olen 4 vuotta sinua vanhempi, Hanna. Saatpa olla. Ei sitä kaikki nää luulisi. Niin. Tytöt näyttäis kun kehittyvät aikaisemmin. Hyvä. Mitä siihen osaat sanoa, Jussi? No olkaa jo vain. Niin, että oikeastaan meitä voi pitää veljemme vanhempina. Sinuakin. Pikkulasta. Heläs! Minä en olekaan enää mikään pikkulapsi. Ja kohta saatte nähdä, Ei mitähän nyt tapahtuneekaan. Kohta saatte nähdä, että minulla on enemmän itsenäisyyttä kuin yhdelläkään teistä. Ahaa, emansipaatioon. Taivas varjel. Joko rupeavat lapsetkin elämöimään. Eikö meillä ollut jo ihan tarpeeksi naiskysymyksessä? Jussi, maltas sinä! Teuvo, tule pois. Me olemme ojasta alittua.
Naiskysymyksestä Helsingissä. Lapsikysymykseen täällä. Minä en ole mikään lapsi, kuuletko sinä? Ei, mutta Jussi, mihinkä sinä nyt? Peseytymään mamma ja tavaroita me korjaamaan. No niin, minä tulen näyttämään teille laatikot, joita saatte panna vaatteenne. Hättäytypäs Jussi lähteä käpälämäkeen. Anna heidän mennä ja tule sinä kertomaan, mitä kaikkea täällä on tapahtunut sillä aikaa. Se on suuri salaisuus. Koskeeko meidän perhettä? Koskee, tiedätkö? Meidän perhettä se juuri koskeekin. Älä nyt kiusaa minua. Kerro jo. Uskallanko hän? Sitä ei näistä tiedä vielä yksikään ihminen, muuta kuin minä itse. Sano, osaatko olla vaiti? Kysy. Tiedät sen entiseltäkin.